sitten yleinen ja A-juniorikluokassa 19. Siellä on nuo neliveto. Ei päivää ilman murheita. Joo, ei mitään. Kakkosella niin meni loppupuolella, niin meni toi kaasuväiri tulee kiinni kaasuakseliin, niin se meni poikki sen nipukkaan ja samalla tavalla meni Lahti historiikissa. Et ei kestä nämä manuaalikaasut. Täytyy siirtyä tuorempiin autoihin, se on sähkökaasut. Huono tuuri, harmi, että tuli hyvin pätkä ja nyt laitettiin käsikaasua ja ajettiin käsikaasulle tänne. Yritetään saada auto kuntoon ja mennään työntämään. Sitten ajetaan mutkin, eikä tässä muu auto. Me ollaan 4 minuuttia perässä, että kisa meni tässä. Kirittävä riittää. Keli on hyvä, ei mitään. Ja ihmisiä paljon. Tiet hienoja.